Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki, ja tervetuloa mun unelmasarjaan. Eli tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkäveskaria kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tässä videosta näette mun viimeisiä kesäjäitä sekä Street Hockey-tuurin katulätkä-finaalitapahtumaan, jossa meidän joukkojen voittamaton NRS oli taas mukana, ja mä olin kans All-Star-matsissa, missä pääs pelaa aikamoisia tähtiä vastaan, tällä kertaa kenttäpelaajana. Ja videon lopussa me syödään siipiveikkojen kamikatse-siivet, mistä tuli mun yksi tän kanavan lempihetkistä. Aloitetaan tää video mun viimeisillä FCA kesäliiga jäillä, jotka mä kuvasin. Tää oli rehellisesti yksi mun hirveimmistä jäistä mun lätkäcomebackin jälkeen, minkä mä tein silloin pari vuotta sitten. Tuntuu, että mä unohdin pelaa tätä koko lajia, tätä koko pelipaikkaa niinku aivan täysin. Totta kai oli torjuntojakin, ei nyt mennyt niinku ihan pelkkiä maaleja, mutta näille jäillä meni semmosia maaleja, mitä niinku en muista, että mulla olisi kauheasti mennyt. Esimerkiksi tässä kulmasta nousu, aika perusliike keskelle, tommonen pieni syöttö ja menee just mun patja yli sisään, oli ihan täysin mukana, ei mikään niin kova veto, ei vaan saa mennä. Tässä oli mun jäiden paras torjunta, on just sopivasti poikkeris mukana ja taisi mun mailan kautta kimmota maalista ohi, mutta mä haluan rehellisesti näyttää teille kaikki hyvät hetket, kaikki huonot hetket. Se nyt on varmaan teille tullut selväksi, että mä en piilottele yhtään mitään. Se on osa elämää, hei. Se on osa urheilua, välillä menee hyvin, välillä menee huonosti, mutta täytyy kyllä sanoa, että näiden jäiden jälkeen niin sanotusti harmitus oli aika suuri. Tässä kun vaihoin toisen jengin maaliin, niin siis torjuntaprosentti oli rehellisesti varmaan noin 50. Suuri osa näistä nyt oli tosi vaikeita maaleja, ei siinä mitään, mutta niinku ootte nähnyt, niin meni ihan käsittämättömän helppoikin. Nää oli itse asiassa vielä ekat jäät ton jälkeen, kun mä olin 3 kertaa noitten ammattipelaajien kanssa jäällä. Josta te näette matskua siinä viime videossa, niin mä tulin näille jäille silleen, että hei. Tai ainakin sillä asenteella, että hei, että nyt jää kiekko kiinni, että vitsi, on hyvä fiilis, pelannut tuolla ammattilaisten kanssa ja nyt tullaan tälleen. Ja vähän enemmän omatasoisten pelaajien kanssa, että nyt tarttuu kiekko ja otettiin kyllä saman tien luulot pois. Mutta se kertoo vähän tästä maalivahipelipaikasta, että näitä vaan menee väliin. Tästä näette vielä viimeisen puoliskon tilanteita, mutta nämä oli tosiaan viimeiset FCA-jäät, jotka näette täältä kesältä. Tosi kiva päästä kesällä johonkin pelaamaan ja iso kiitos FCAlle, kun järkkäätte näitä. Tää oli itse asiassa aika jännä. Mä olin noin 8 kertaa näillä jäillä ja aina kun oli vaan 2 veskaa paikalla, niin mä päästin vähiten maaleja ja meni parhaiten, miten te olette nähnyt edellisissä videoissa. Muina kertoin täällä on aina ollut 3 veskaa, jokainen pelaa vähän vähemmän, käy tuolla penkillä välillä semmosia pieniä pätkiä, niin ilmeisesti se vaikuttaa ainakin itteen sen verran, että semmonen tietty tatsi hävii, koska ei se nyt sattumaa, että 2 kertaa, kun oli vaan 2 veskaa, niin mä päästikin vähiten maaleen. Tää on kyllä siis, tää oli siis ihan käsittämättä. Tuntuu, että aina jostain sujahti sisään. Mut joo, ainakin mä lopetin jäät parilla ihan hyvällä kopilla. Mutta vielä ennen katulätkää, niin samat jäät kuin viime videossa. Eli mä pääsin taas ammattilaisten kanssa jäälle. Täällä on tosiaan liigapelaajia, jotka pelaa tuolla Kanadan junnusarjoissa, NHL-alasarjoissa. Täällä on kova taso. Ja nää jäät lähti ihan samalla lailla. Siis ekasta 4 vedosta 3 sisään. Siis kattokaa, nyt käy huono tuurikin. Siis mitä tää on? Torjun läppäri ja sit menee jostain jalasta. Se on hyvä tulla nyt äskeisten jäiden jälkeen, kun itseluottamus on muutenkin vähän matala, niin hyppää tänne messiin. Mutta tän jälkeen löytyi vihdoinkin se hyvä boogie ja rupes kiekko jäämään paljon paremmin. Jos ette kattonut viime videoon, niin näillä jäillä siis on tämmöstä tosi chillia pelailua 4v4 näillä jäillä. Tosi paljon tulee veskareille tilanteita, nimenomaan semmosia vähän vaikeampia tilanteita. Aika vähän tulee suoria vetoja. Yleensä tosi paljon tilanteet maalia ja sitten läpäreitä, sit syöttöä. Välillä tietenkin suoriinkin vetoja, mutta tossa pitää olla aika hereillä. Ja ylipäätään siihen vaan pitää niinku henkisesti muutenkin valmistautua, että maaleja tulee menee, se on ihan ok. Ihan sama kuka tuolla olisi maalissa. Mä oon nyt 4 kertaa tosiaan ollut näillä jäillä ja 3 kertaa mulla on tehty noin saman verran maaleja kuin veskarille, joka on toisessa päässä. Eli pysyy tarpeeksi hyvin messissä, vaikka toisessakin päässä on tietenkin ollut veskareita, jotka pelaa paljon korkeammalla kuin minä. Ja mulle se on kertonut ihan tarpeeksi, että sen jälkeen kun mä olin täällä sen ekan kerran, niin on just kutsui vielä tullut ja on päässyt tänne 4 kertaa. Ja olihan näilläkin jäillä, niin siis erittäin hyviä torjuntoja, niin kuin olette nähnyt. Se nyt on selkeä, että mikään ei kehitä yhtä paljon kuin pelaa
parempien pelaajien kanssa, parhaiden mahdollisten pelaajien kanssa. Mä otan aina tämmöiset mahdollisuudet vastaan, kun vaan voi. Ja hyvää kontenttia kaiken lisäksi. Vielä muutama tilanne 4v4-peliä, jonka jälkeen mentiin pienpeliin. Ja mä haluun, tosta tulee vähän eri kuvakulma, niin mä haluun puhua teille mun torjunta-asennosta ja miten mä oon muuttanut sitä. Mut ensiksi, kattokaa tätä. Näistä pitää olla ylpeä, että tiedätte mitä ongelmia mulla on ollut ton nopeuden kanssa. Tää on ihan ekstreme esimerkki tästä mun asennosta, mut kattokaa kuinka kyyrys mulla on mun selkä. Mut mä oon siis tarkoituksella tehnyt idea nyt ei oo ehkä mennä ihan noin alas. Tietenkin mitä lähempänä maali pelaaja on niinku tässä tapauksessa, niin totta kai se vetää alemmas. Et sun rintamasuunta, kädet on enemmän sitä kiekkoa kohti. Mut se on just käytännössä syy, miksi mä oon pikkasen yrittänyt alentaa mun torjunta-asentoa. Mullahan ennen moni tietää, mä vedin aika suorilla jaloilla, aika suorilla selällä. Mä näytin ehkä vähän isommalta yleisesti. Esimerkiksi ihan mitä mä pelasin viime kaudellakin. Mut sit semmonen tietty liike on enemmän pystys vähän vaikeampaa. Ja varsinkin sitten niitä rakoja tulee sinne kilven alle. Tiedätte, että mulla on ollut ongelmia räpylä alle, vähän kainaloissa. Että mä yritän saada itteeni enemmän semmoseen tiiviimpään pakettiin. Ja kun te katsotte vaikka NHL-veskoja, vaikka Connor Hellebackia, Dostali on hyvät esimerkit, jotka on niin kuin aivan selkäkyydys kanssa. Mä yritän vähän hakea sitä samaa, ja veskarinahan sä haluut, että sä katot kiekkoa ja sun niin kuin, varsinkin kilpiräpylä, ne on niinku kiekkoa kohti. Ja silloinhan sun selkä pitää just olla, tiiäksä, vähän kyyryssä, että saat sen oikein kulman siihen. Jalkoikin mä oon yrittänyt pitää vähän kapeammalla, että se on helpompi liikkuu. Ehkä mä vielä vähän haen, että miten täsmälleen, mikä se mun ideaali torjunta-asento on. Mutta tässä kun on tehnyt just vähän enemmän salihommia, käynyt noin lenkeillä, kunto on paljon parempi, niin jaksaakin, tiiäksä, kokeilla, olla vähän matalempana. Sehän on raskaampaa olla matalalla. Mut siinä oli. Tän videon jäät. Alright, paljon asiaa tähän vlogiin jo, tai tähän videoon. En ole pelkkä vlogi jo, lätkähän te olette vaan nähnyt ilman, että mä oon nyt selitellyt teille, joten tässä mä oon. Ensinnäkin update mun kamoista tähän asti. Oon ollut siis tyytyväinen. Mä oon nyt käyttänyt taas näitä Warriorin kärkiremmejä ensinnäkin, nilkalle vähän kivempi, mutta nää ei oo tolppapelissä niin hyviä. Mä luulen, että mä laitan taas niinku luistimen nauhat takaisin. Se tiedätkö, kun sä menet tolppaan kiinni tuolla patian kärjellä, niin se on kiva, että siinä on se luistimen nauha välissä. Sitten sillä voi vähän potkasta tolpasta kanssa pois. Mä tarvin uudet luistimet, siitä mä oon puhunut ennenkin. Mä oon siis melkein 2 vuotta sattunut mun jalkoihin nilkkaan, kun mä oon jäällä. Ja se ei ole normaalia. Mä en tiedä, miksi mä en ole hommannut aikaisemmin. Mä oon vaan siinä perussuomalaisena niin siltitellyt sen kanssa. Yksi asia, minkä kanssa mulla on ollut vähän vaikeaa, on tää... Mikä tää on? Tää nilkka, tää taipuvuus, tai tää kulma tässä. Tässä Warriorin uudessa on täysin tommonen 90 asteen kulma. Edellisessä oli vähän niinku semmonen, että toi nilkka oli vähän niinku suorempi verrattuna tuohon patiaan. Niinku about niinku näin tyyliin. Niin mä sain nilkkaosaa sinne patian sisään tosi paljon. Maalin sisään siis, tolppapelissä. Te tiedätte, että mä tykkään siitä. Mä en voi tehdä sitä tällä. Eli mun pitää vähän niinku vaihtaa nyt siihen reverse RVH-tyyliin, mitä jengi kyllä suosittelee yleisesti, mutta joo, en mä tiedä. Se on ehkä yksi juttu. Jos uudestaan saisi ottaa patiat, niin mä ottaisin sen sillä perinteisemmällä nilkalla sen mun oudon tolppapelityylin takia. Mut joo, hei, nyt on katulätkäpelit taas alkamassa. Me saatiin siis varasijalta paikka. Me oltiin siis ensimmäisen pudottiin Helsingin Street Hockey tai noista karsinnoista. Näitten videolla oli Hifkin maalis jotain tämmöstä mitalipeleistä. Ei tullut kultaa kotiin, mutta nyt on tässä viikonloppuna. Siis finaalitapahtuma, saatiin kutsu sinne. Come on! Ja on muuten aika kovatasoiset pelit, täytyy sanoa. Ei ole. Siis harrastesarjasta ei ole tietoakaan kyllä, mutta palataan peleissä siihen. Nyt mä oon menossa tonne Espooseen, Espoonlahteen. Meillä on taas siellä treenit, niin kuin meillä on nyt ollut tapana meidän joukkueen kanssa, niin pitää voittamaton NRiskaa pikku katulätkätreenit ennen itse pelejä. Siinä on kuitenkin jotain herkkyjä ja muuta, niin on. Voitetaanko käynyt huomenna? Ei, anteeksi, lauantaina. Totta kai. Huomisen ylipäätään. Kyllä. Niin, mä oon sanonut huomista koko päivä. Riippuu maalivasta. Jos veska pitää olla, niin lupaan, että voitetaan. Ei oo veskari kaatunut ikinä näin paljon kyllä. Aika tähän. Mennään ihan nopeasti nämä treenit läpi, niin päästään itse asiaan. Tässä on meidän kokoonpano.
tämän vuoden peleihin. Tosi paljon samaa, mitä meillä oli noissa harrastekarsinnoissa sekä meidän viime vuoden voittojoukkueessa, mutta pari isoa poissaoloa on esimerkiksi meidän ykkössentteri. Janne Niemelä ei päässyt paikalle, onnittelut sinne perheen lisäyksestä. Ja meidän ykköspakkipari karsinnoista on myös sivussa, eli aika isoja poissaoloja. Mutta tilallekin on saatu miehiä. Paatiala, joka on yksi meidän katoselma aina parhaista pelaajista, niin pääsi nyt pitkästä aikaa taas pelaamaan. Mennään meidän vastustajiin ja tähän turnaukseen lisää kohta. Ai Maria! No niin, mä oon täällä meidän katuläkkäkenttien Jaagerin kanssa Teemu Karvosen kanssa. Temppasin tiedetty NRS-kennestä. Niin hei, me ollaan pelaamassa tennistä nyt, niin veikkauksia. Kumpi voittaa? Meillä on Bisse Limu. Betsi tässä. Mulla on niin hyvä voittoputki menossa, että kyllä mä hoidan tää. Sä hoidat. Mä en oo Teemu vielä voittanut tässä laissa. Tiukkoja pelejä on ollut. Mut Teemu ei pelannut nyt vuoteen. Silloin pelattiin viimeksi. Mä oon pelannut vähän enemmän, niin tää on mun peli tänään. Pelit on pelattu ja voittaja on selvillä. Voittaja on. En oo minä. Mutta siis Teemu on joku sulkkisammattilainen, en mä tiedä. Pelivoitot 10-5 Teemulle. Lähti 5-5 ja sit mä hävisin vikat 5. Sanoin, että pari vuotta vielä reeniä, niin kokeillaan sitten uudestaan. Pohjoisen poika sai vähän tatsiin, ei ollut enää mitään jakoa kyllä. Sanoin Teemullekin tossa, siis totta kai kunto parempi varmasti kuin kesän alussa oli ja näin, mutta silloin kun menin sinne Espanjaan, niin rupesi tuntua oikeasti, että jaksoi niinku tosi hyvin, mutta nyt oli siellä Espanjassa just viikon teki vähän mitä teki, eli epäterveellisesti, ne ei ole kyllä sen jälkeen tuntunut ihan kunto samalta. Että vaatii kyllä hetken taas tätä liikuntaa, että on samassa. Mutta ensi jaksossa sitten tästä, niin mä teen taas noin kuntotestit, kun alkaa noin lätkäkaudet, niin sitten nähdään tarkemmin. Mä vedän se Cooperin uudestaan ja tän tämmöstä, niin sitten se mitataan. Maailmanmestaria. Joukkoja valmiina. Ei kun ekaa peliä kohti. Kiitos taas Lauri Enströmille, joka piti toista GoProt päässä näiden pelien ajan. Se lisää ihan törkeästi näihin videoihin. Lauri myös leikkasi mulle nämä pelit. Lauri ansiosta saitte nämä pelit nyt tänä sunnuntaina. Kiitos Lauri. Mutta me tarvitaan meidän joukkueeseen näköjään joku manageri, koska mä en ollut meidän joukkueen paperitöitä tehnyt kunnolla. Häh? No mä yritin päivittää, niin se ei antanut päivittää. Voiko se tsekkaa pelin jälkeen? Jos sä otat numerot. Mitä? Sä teet kaikki maalit tänään. Niin, sä teet kaikki meidän maalit. Okei, no niin. Hei äijät sit, syöttö, aina syöttö, joka kerta. Mä muistutan, syötöt aina tekee. Okei, jos menee suoraan, se on mun. Siitä lähtee meidän eka lohkopeli. Ja antakaa, kun mä nyt kerron, kuka meillä on vastassa. Meillä on vastassa Dreamers, joka voitti koko Kuopion siis sarjan, karsinnan. Siellä on joukkue täynnä U18-U20 siis majuja. Ja en edes täsmälleen tiedä, ketä siellä oli, mutta esimerkiksi Oskar Hemming, joka just valattiin ekalla rundillaan siellä. Oskari Ahmajärvi, joka voitti just Kiekko Espoon U20 SM-kulta on siellä, joka me otettiin muuten NR-matsiin näiden pelejä jälkeen, näette sen sit myöhemmin. Eli aika kovatasoinen joukkue harrastesarjassa. Kuopion sarjassa siis harraste- ja kilpasarja oli sekasin. Ja tää joukkue siis silti voitti sen sarjan, mutta koska he oli ilmoittautunut harrastesarjaan, he on tässä harrastesarjan finaalissa nyt tämmöiselle NR-peripolukalle, niin kova haaste nyt edessä. Mutta me ollaan voitettu ennenkin näitä joukkueita näissä kisoissa. Muistatte viime vuoden sankaritarinaa. Itse asiassa Ahmajärvi sanoi, että se oli viime vuonna finaalissa siinä harrastesarjan karsinnassa meitä vastaan. Eli ollaan otettu ennenkin päänahkoja. Kuitenkin tiedettiin, että aaltovastaajana lähettiin. Ja tässä on ehkä se ero nyt, mikä on niissä karsintapeleistä ja finaalitapahtuma. Karsintoihin kaikki voi ilmoittautua, ja koska me ollaan tässä harrastesarjassa, niin siellä on niitä vähän helpompia pelejä, mitä olette nähnyt meilläkin olevan. Ja sitten näihin finaaleihin kaikki joukkueet on pitänyt päästä, ja sitten kun täällä harrastesarjassa aina on näitä Dreamersin tapaisia joukkueita, niin kovat on pelit. Ei tuu mikään helppo. Niin kuin olette nähnyt pelialussa, mennään kovaa päästä päähän. Kuka saa sen ottelu ensimmäisen? Eka maali näissä lyhyissä peleissä 2 kertaa 10 minuuttia, se on aina tärkeä. Hemming on muuten toi valkomailainen noilla mustilla erkoilla. Kelu takaa! Selässä kelu! Selässä! Hyvä blokki! You can tell these guys play hockey. Me vähän taas nukuttiin ton selustan kanssa tässä turnauksessa. Selässä!
Tässä mä kurkkaan vasemmalle, että siellä on one-timer, mutta meidän mies näkee sen. En kiinnittäisi siellä sen enempää huomioon. Nopea syöttö ja ei se muuta vaan. Ei midi jätkä. No joo, vaikea. Jaha, siellä tullaan veskari eteen tuuletta. Kaverit ties kyllä täsmälleen, että pääsee tubeen. Mut ei auta. Nyt jos meidän voidaan tehdä se maali. Me puhuttiin ennen turnausta, että ollaan suoraviivaisempia. Me yleensä tässä turnauksessa neppaillaan liikaa, aika vähän mennään maaliin kohti. Usein näitä kovia vastaan me tehdään vähän se 1-2 maalia ja niillä määrillä on vaikea voittaa. Mutta valitettavasti Dreamersin ekan maalin jälkeen pelinote kääntyi vielä enemmän pinkkipaitojen suuntaan. Ilmaveivillä nyt ei kuitenkaan ole mitään asiaa. Mutta me taistellaan, koska joka maali on tärkeä. Nimittäin tänä vuonna harrastesarjan finaalitapahtumassa oli vain 3 jengin lohkot. Eli meillä on vain 2 peliä lohkossa. Ja Dreamers itse asiassa hävisi niiden ekan matsin, joka meinaa sitä, koska 2 pääsee lohkosta jatkoon. Niin paljon kuin me käytännössä hävittäisi tää peli, jos me hävitään, niin monella maalilla me pitää voittaa sitten se seuraava matsi. Eli se on tilanne. Ja vaikka me saadaan tommosia näennäisiä paikkoja, ei kuitenkaan mitään huippupaikkoja toiseen päähän. Ja mitä pidemmälle ja pidemmälle tää ottelu meni, sitä enemmän ongelmia meillä oli myös omassa päässä. Se on sun, pois vaan! Ai. Toi vaan. Mitä enemmän me hävitään, sitä enemmän me pitää voittaa se seuraava. Niin kyllä maalierollakin on väliä. Äijät sen maalille ukkoon nyt ja vetoja vaan, ollaan suoraviivassa. Kyllä. Oho, pikku tatsilla. Mäkin. Se on meidän. Tästä kyllä saa kaksottua noita noitten pitkiä ollaan. Juu. Ei tää ohi oo vielä. Tarvitaan vaan se yksi. Me tarvittais maalille äijää ja vetoja. Jep. Hanne, pärnää vaan. Pomppii ilkeen näköisesti. Nyt pitää voittamaton NRS herätä tähän katulätkäpeliin. On Dreamers ottanut aivan otteen matsista ja lisää tulee. Vielä on peli 2-0, mutta ei me pitkää Oskar Hemmin keskeltä. Mikä vettä? On toi hyvä kuti, mut toi oli kyllä maali, minkä mä halusin takaisin. Kauempaa katulätkä suora veto. Niin kuin mä aina sanon, toi on veska. Ja me ei vaan näillä meidän paikoilla yllätetä yhtä Suomen parasta U20 maalivahtia. Jos mennään maalieroon jatkoon, niin toi seivi muistetaan. Väki! Hieno Eky! Toi Hemmingi nyt ei olisi ehkä eka mies, jota mä jättäisin näin näin vapaaksi oman maalin eteen, mut kai pelaajat luottaa, että nää jää. Joo, niin jäi tällä kertaa. Mut kyllä tässä lähempänä se Dreamersin 4. maali käy, kun meidän ensimmäinen valitettavasti. Mutta vielä ottelu loppuu. Pelissä on vähän draamaa. Ei jumalauta! Maali! Ei kyllä ollutkaan! Tuomari surffaili tuolla mun edessä ja laittoi käden keskelle. Oliko maali? Oli. Ihan selkeä. Otetaan vastaan. Vetä se yksi häkki. Jep. Vaikka en kyllä ole varma kävikö. Niin, ei sulla väliä. Saatiin maali. Saatiin. Kiitos. Hyvin säivä. Meidän eka peli Dreamersia vastaan päättyi 1-3 häviö. Ei ollut muuten vissiin maalissa tuo meidän osuma, mut mä laskin silleen, että vastustaja on jo varmasti jatkossa. Tuolla maalille ei ole niille oikeastaan mitään väliä. Ja meidän jatkopaikka saattaa olla tosta kiinni, niin nyt piti olla vähän epärehellinen. Ei ollut mun mielestä kyllä maali toi viimeinen, mut otetaan vastaan. Otetaan ihan normaalisti, mutta jos puoliajan näyttää huonolta, niin sit me voidaan hyökkää 4 vaan loppupeli.
Kohdalla pitää voittaa. Joo, eka puoli aika normisti. Ja oikeasti joku hyökkää aina maalille. Ja vetäkää! Toisessa lohkopelissä meillä on vastassa Nipin Napakat, joita vastaan me pelattiin pari vuotta sitten myös täällä harrastesarjan finaalitapahtumassa. Silloin me hävittiin muistaakseni 2-1, mutta kuitenkin ihan eri joukkueella. Ja tää peli meidän pitää siis voittaa 2 maalilla, niin me ollaan jatkossa. Mut Napakat voitti tosiaan The Dreamersin 2-1, eli me tiedettiin, että vaikea peli saattaa olla tulossa. Ja koska meidän pitää voittaa 2, nyt se ensimmäinen maali on pakollinen. Go, go, go! Jesekin! Mä en nähnyt yhtään mihin se meni. Joo. Meillä on taas vaikeat omista lähtemisen kanssa. Tästä nyt on tullut pari maalia. Ite kans pikkasen pomppii noin riparit. Olisi ehkä voinut saada haltuun, mut minkäs teet? Vetoki pakin jaloista. Taisi mennä mun kainalon kautta, osu johonkin käteen vielä. Mut turha sitä jossitella, miten se kiekko menee maaliin. Tai pallo tässä tapauksessa. Häviöllä ollaan. Ja meilläkin on kyllä paikkamme. Ei oo totta. Me oltiin kyllä paljon paremmin pelissä mukana Napakoita vastaan ja tuntui, että Dreamers oli kyllä silleen taitavampi joukkue, joka nyt voi varmaan olettaakin. Ja pelillisesti ihan maalipaikoiltakin tää ottelu tuntuu aika tasaiselta matchilta, mutta eipä niillä paikoilla tee mitään, kun me ei tehdä maaleja. Vitsi! Hänäri 26 ja tolpat kilissä. Niin. Roikkuu ilmassa maali. Se eka oli paljon. Mä näen sen. Mä oon samaa mieltä, että eka vaikutti paljon taitavammalta jengiltä. Mulle veto! Meillä rupesi tää paketti aukeaa enemmän ja enemmän. Totta kai kun tässä tapauksessa tarvitaan nyt vähintään jo 3 maalisia jatkopaikkaa, niin meidän pitää ottaa riskejä hyökkäyssuuntaan ja se näkyy sit paikkoina kanssa omiin. Mistä me löydetään se maalitekijä? Vai löydetäänkö ollenko? Eki tekee maali. Enääkin. Nyt hyökätään 4, mieluummin 5 jopa. Nyt ei oo mitään väliä hävitäänkö maalilla 3 vai voitetaanko tää. Nyt vaan niinku... 3 häkkiä. Voitte vähän säästellä paremmin tuolla. Joo. Ai me möyhit tonne mahan loppuun. 4 hyökkääjää ja sit jokaisen, tää oli juokseva peliaika, niin jokaisen irtopallo on vanaa. Ja maalilla. En mä nyt lähde rakentaa tähän mitään ylimääräistä jännitystä. Me ei tehty maaliakaan. Siis koko turnauksessa. No 1 tehtiin, mut pallo ei edes käynyt maalissa. Ja me pudottiin. Loppujen lopuksi hävittiin tää peli 3-0 ja hävittiin Nipin Napakoille ja pudottiin turnauksesta. Tosiaan yritettiin hyökkää, mutta ei saatu kiekkoa maaliin. Dropsit kas vihun maalivahdille, joka venyi silleen, kun ite haluisi. Siellä oli myös pagaatis monta kertaa. Et paikkoja kyllä oli, ja meillä oli kyllä turnauksen kovin lohko, koska Nipin Napakat itse asiassa voitti koko turnauksen, eikä edes Dreamers. Sääli, että tänä vuonna kävi näin. Nämä oli kyllä yhdet heikoimmista meidän matseista, mitä mä muistan, jos ei maaliikaan tee, niin... Ai, mutta pelillisesti, varsinkin toinen peli oli ihan hyvä. Sääli vaan, että me oltiin siinä tilanteessa, että oli pakko voittaa 2, niin matsi vähän puudoutui siihen eka peliin. Me tarvitaan maalintekijöitä seuraaville vuosille. Seuraavista vuosista puheen ollen, niin mä nyt lupaan katsojille, että me käydään kokeilemaan siellä kilpasarjassa. Ihan oikeasti. Vaikka tänä vuonna ei harrastesarjassa tullut menestystä, mutta esimerkiksi toi Dreamers, aivan kilpasarjan joukkue. Siis aivan niinku 100%. Pystytään kuitenkin vähän olemaan mukana. Meillä puuttu siis 3 ykköskentän pelaajaa, mitä mä puhuin tästä aikaisemmin. Mä olisin luottavainen, että me oltais ainakin kilpailukykyisiä siellä, koska käytännössä ihan sama ketä nyt on ollut vastassa, niin ei me ihan liikaa maaleja päästetä. Ja semmonen tietty puolustus kautta maalivahtipeli on ollut meidän asennaispeleissä. Ja pelit on niin lyhyitä, että kaikki on mahdollista. En mä nyt siis altavastaajana me sinne kilpasarjaan lähettäis, mutta mä haluun sisällön kannalta kokeilla sitä. Hei, te ootte nyt 3 vuotta nähnyt tätä harrastesarjaa. On aikakin jo mennä eteenpäin. Loppuu vielä pari seiviä multaa. Ja tähän pettymystulokseen päättyy voittamaton NRS-joukkue vuoden 2026 katulätkä. Olikohan historian nopein street hockey?
Ne ei vahvasti mennyt. Ei mitään. Jos Vihulla olisi ollut vähän paskempi veska, niin tossa olisi voinut olla tässä. Meillä oli pari tonttia kyllä. Kiitti kaudesta. Ei saatu kertaakaan palloa maaliviivan yli tänään. Anna mennä puhe, sana on vapaa. Nyt jäi aivan piippu. Joukko oli aivan katastrofi. Maalivahtipelikään ei toiminut. Ai jaa, ai vekkari myös. Monta maalia Mitä mieltä coachi oli peleistä? We had 0 goals, so it's pretty hard to win any games if you score 0. So. Tästä ei jää kuin parannettavaa. Muista tilaa kanava. Siinä tuli aika hyvin tyhjentävä puheenvuoro. Vielä All-Star-peli ja illan vietto. So how are you feeling before going into the game? Good. How many goals will you score? Katsotaan, siellä on Salmelainen maalista. Kyllä mä yhden upotan ainakin. All-Star-pelissä kävi siis niin, että maalivaiheesta oli ylibuukkaus ja mä sanoin, että mä voin pelaa kentällä. Ai, tässä on nämä All-Star-joukkueiden kokoonpanot. Mä pelasin siis tummissa. Täytyy sanoa, että Aleksi Valavuorella oli kyllä hienoin sisääntulo kaikista. Täällä oli kans tuttuin nimi. Mikäs meillä on tilanne täällä? Onks meillä ketjut yhtään? Ihan randomilla vaan. No ei, mä hyppään kentälle. Mulla on Tikille hampaankolos näissä peleissä. Mä olin pari vuotta sitten All-Star-pelissä maalissa. Tiki levitteli käsiä, kun ei saanut mitään kiinni. Mä noudin pallon tuot kulmasta. Tiki tulee vastaan. Oli pakko yrittää harhautuksella ohi, mutta... Ai. Se oli mun. Mulla ei tässä pelissä ollut kameraa päässä, eikä tästä kamerasta kentän laidalta nyt ihan hirveästi näe mitään, niin mennään tosi nopeasti tää peli. Mä oon siis numero 36. Mulla oli 1 tähtihetki tässä matsissa. Surffaillaan tossa sentterin paikalla. Ja sit mä haistan mun mahdollisuuden. Läpi! No, siitä pikku hartia feikki. Backhand forehand. Häkis. Tein maalin perkä. Pitää näköjään vaihtaa kentällä. Oli kas yksi hauska hetki, kun mä menetän kiekon tossa omissa. Ei vittu! Ja sit mä menen vaihtoon ja Bambilta tulee palauta. Se on ihan penkin päähän. Näin, me voitettiin matsin 4-2 loppujen lopuksi ilman isompia ongelmia ja Ahmajärvi oli huikea meidän maalissa. Lopussa oli vielä rankkareita ja Bambi Lehtonen teki aivan käsittämättömän heidän rankkariin. Halttunenkin teki ihan komea tosta yhdeltä kädeltä. Mulle ei riittänyt vetää tällä kertaa. Ja propsit kas meidän veskarille Ahmajärvelle, joka otti kyllä ihan kaiken kiinni, otti kirjaimellisesti kaikki rankkarit kiinni. Pelissäkin meni vaan 2 iso koppea. Ja lämmitti kans sydäntä, kuinka moni tuli ottaa mun kanssa kuvia, kysyi nimmareita matsin jälkeen. Nämä on siis ihan supersiistejä juttuja ja aina saa tulla moikkaa. Kuitenkin kiva nähdä vähän porukkaa, jotka seuraa sisällä ja jutella teidän kanssa. Mutta vielä tähän videon loppuun jäättävä loppukevellys tulossa. Mut ennen sitä mä tosiaan pelasin ton Ahmajärven kanssa. Peli NRI, kaveri halusi ottaa matsia. Ahmajärvellä on muuten hyvä chanssi olla Suomen U20 ykkösveskari mun mielestä. Jos ei tänään, niin vähintään ensi vuonna, eli pitäkää miestä silmällä. Kaveri seuraa vielä mun sisältöä, eli terkut sinne. Ja sovittiin, että jos Ahmajärvi on U20 ykkösveskari Suomella tänä vuonna, niin mies tulee kas videolle. Mutta NRissä ei ollut kyllä mitään asiaa. Kattokaa minkä maalin mä tein Ahmajärven vastaan. Torontolla piti totta kai pelaaja. Terve! Mistä veli? Pari matsia voiti aika isomaalisesti, mutta nyt siihen loppukevellykseen, mistä mä puhuin. Me ollaan siipiveikoissa ottaa kamikatse siihen. Eli tulisimmat mahdolliset 6 meistä lupas ottaa 1. Hei, YouTube, kamikatse siivet. Kamikatse. Niin, mä otin sen mieleen. Kattokaa nyt, noi näyttääkin ihan kuolemalta. Mennään. Can I get water from somewhere? Is that water? 3, 2, 1, go! Come on guys. Ei oo paha.
Tää maistu miltä? Maito. Seinäjoella tullut missään. Ei oo paha, ei oo paha. Ei tunnu miltä, ei tunnu miltä. Kyllä vähän on. Ei tunnu miltä. It's coming. Ei tunnu miltä. No niin. Maito. Helppo. Ei tule maito. Please. Hei, heti. Heti maito. Ei ollees niin paha kuin mä. Eikö? Ei aika pahalta kyllä. Ota lähikuva paatista nopea. Aika pahan näköinen se on. Ei oo mitään. Hei maito. Ot maito. Dorre, how are you feeling? Maito nyt. Like shit. It's burning so much in my mouth. Ei tunnu missään. Ei auta mitään. Fiiliksi. Ihan edes mitään. Ei paha. Kipe. Mikä fiilis? Toi maito ei auta mitään. Nyt rupee potkii. Eki, mitkä fiilikset? Kyllä se vähän polttaa. Hei, please. Hei, please. Ei iske täällä nyt yhtäkkiä. No vähän sama. Kato mie vattilassa. Teemu, mäkin itken. Teemu, mäkin itken. Siis mä oikeesti... Kato mua. Oikeesti itke. Jumalauta. You can't be real. Alltså det är helt... Oj shit, jag petade med ögat, det där var så jävla dumt. No, I poked my eye. Miksi te myytte koulussa? We asked for more. Ask for more. More. Se on hyvä vettä. Luoja. Epa. Ei tää auta mitään. Ottaa sekunnin. Se ihan maata täällä hirveetä, mutta... Ota uudestaan. Mitä? Kova on tavara. Huhhuh. Miksi vaan nauraa? Mut ei paha. Ei paha. Ei oo paha. Ei tunnu miltä.